hanskat käteen. Eli ilman kypärää ja aseita lihtiin. Otatte kaverin kontrolliin sieltä, voitte vähän aikaa olla siinä. Et oikeesti te ootte siinä painitilanteessa ja sitten päätätte, jompikumpi päättää nyt lähteä sieltä paintaa. Nyt mietitään, että meillä on oikeasti tilanne päällä. Mä käännyn, mä katon. Mä lähden jotain rakentamaan täältä auttamaan. Okei, no mä olin räväkkä tähän asti, mut sit me ruvetaan tässä niinku tusaa molemmat hiljaa vaan. Selkeä ohje vaan, kummalta se nyt tulee, että lähdetään viemään keskelle ja sitten me lähdetään suorittamaan. Mene. Nyt pitää mennä jo. Oli ihan nopea vaari. Hyvä. Nyt lähestytään, eli nyt alkaa olla enää viikkoja aikaa pääturnaukseen. Riskit minimoidaan, ne ottaa riskejä, jotka on heikoilla, eli ovat epävarmoja itsestään, niin ne ottaa riskejä sen takia, että ne haluaa kikkakepposella niin pärjätä, mutta ei, mielellään ei tarvitse ottaa. Olla niin itsevarmoja omasta harjoittaa. Vähän uhrata, fokusoida ja sitten voi olla, että sit tulee kuitenkin se elämään sellainen kokemus kerran elämässä. Mä olen uhrannut jotakin, jotta mä saan jotakin.